Anteeksi. Anteeksi. Ei se mitään. Ovat paikoin mahdollisia etelässä saakka ja alkuviikolla sää kylmenee. Ja pujottelun maailmankap alkoi levillä. Mikael Schifrin lähestyy jo ennen näkemätöntä 100 maailmankap-voiton rajaa. Voitossa numero 98 oli mukana myös suomalaisväriä. Hyvä näin. Kauppa-auto on tärkeä palvelu niille, joilla olisi muuten pitkä matka kauppaan. 80. Hvis du ser på veggen i en verkstad, hvor lenge blir den hengende? Det får tida vise. Tuva Syvertsen fikk i kveld prisen som årets folkemusiker under Folkelarm. Dette er folkemusikkens egen platepris. Syvertsen blir fremhevet som en svært dyktig musiker og tekstforfatter med stor arbeidskapasitet og høy kredibilitet i musikkmiljøet. Under Stillehavets overflate har et forskerteam undersøkt havmiljøene ved Salomonøyene. Der gjorde de en uventet oppdagelse av det store slaget. Koraller så langt øyet kan se. Faktisk helt fra verdensrommet. Forskere på Bakun kokouksessa pitäisi saada sovittua ilmastorahoituksen lisäämisestä. Pelastajat eivät viranomaisten mukaan pääse hakemaan uhreja raunioista eikä Kohta seuraa vaaratiedote. Snart följer ett varningsmeddelande. Maat, jotka 30 vuotta sitten Kioton ilmastosopimuksessa määriteltiin kehitysmaita.
Tee Yle Areenasta omasi. Kirjaudu. Sunnuntain urheilut aloitetaan täällä Kakkosella hiihdon Suomen Cupin naisten 20. Miesten vuoro on tuossa puolen päivän jälkeen. Lisäksi on luvassa myös mäkihyppyä Lillehammerista. Päivän kisoja edeltää urheilustudio. Hei Kimmo, viitit... It's gonna be alright. He has the ability to score today. Absolutely. On äitejä. Pikkukullat! Olemme vanhempia. Meidän kuuluu huolehtia. Ai. Ja on äitejä. Mitäs mä kuule heittäis? Ei tarvitse. Ei tässä kun parikassia vaan. Totta kai mä nyt. Et todellakaan heitä. On äitejä. Mä halusin tulla aikaisin, koska mä aion tehdä sun siivouksia täällä tänään. Mamma. Ja on äitejä. Teistä 4 näkee, mikä on lopputulos, jos äiti ei puutu riittävästi tyttäriensä elämään. Ei hyvä. Hahmot. Yle Areena. Yle Areena. On mistä valita. On mistä valita. Teistä 4 näkee, mikä on lopputulos, jos äiti ei puutu riittävästi tyttäriensä elämään. Ei hyvä. Kaikki rakkaat ja raivostuttavat äitihahmot. Kanske kommer teamet till att få föra veta sannolikan. Heldur att Amma havi vetata. Ja sunnuntain henkilökuvassa hiihtäjä Lauri Vuorinen kertoo toisesta intohimostaan valokuvauksesta.
Suomen miesten salibändimaajoukkue juhlii siis maailmanmestaruutta. Loppuottelu Ruotsi